No niin, tässä sitä iltaa vietellään ja se olisi nyt sopivasti kello varmaan sen verran, että se on vartti mennä 6. Mä ajattelin nyt vetästä kahvit tähän väliin ja tossa just laittelin kahvit tulille, että mä saan kahvit vedettyä. Sitten mä ajattelin haukata jotain naamari, jotain syötävää ja mulla on täällä tämmöstä salaattia. Tässä on tämmönen kanasalaatti plus sitten 2 tällaista kanapihviä täällä joukossa. Täällä on 2 kanapihviä joukossa. Lämmitin tommoista pihviä tonne joukkoon ja siellä on kanaa sit kans. Joo, ihan jees salaatti. Salaatti on vähän semmonen kuiva. Kuivahko salaatti. Valmis salaatti. On vähän kuiva salaatti. Mutta kanapihvit on ihan jees. Ja nyt menettelee. Tämmönen iltapala. Meikäläisillä tässä ja tämmöstä, kun ennen tästä alkaa parantumaan päin kohta pikkuhiljaa. Sitten illemmalla voi vielä vetästä uuden tämmösen 400-sen, punainen 400-sen kuin näitä. Ja yksi annospussi 3 kertaa päivässä, kolme kertaa saa ottaa yhden pussin. Näitä voi ottaa kolme pussia. Kolme tällaista yksi pussi, niin kuin 3 kertaa saa päivässä ottaa. Et mä saan ottaa 3 kertaa päivän aikana tällaisen yhden annospussin, niin mä saan vielä 2 näitä ottaa, että 3 saa ottaa päivän aikana näitä annospusseja. Eli nyt ottaa yhden tässä hetken päästä. Nytten. Ja sitten ottaa sen jälkeen, ennen kuin menee nukkumaan, niin ottaa sen 3. annospussin. Eiköhän sillä mennä. Ja sitten ennen nukkumaan menoa, niin imeskelisi tällaisen vaikka sängyssä. Imeskelisi tällaisen tai imeskelisi tällaisen. Niin eiköhän se taltuta se yskä sitten taltu. Sitten kun tämmöisen imeskelee, niin ei mene yskimiseksi toi yö sitten. Yö ei mene yskimiseksi. Ja tämmöiseksi, kun tässä on köhitty ja röhitty niin saatanasti. Että tämmöistä. Ja onni kävi tuossa ovella. Joo. Kun mä sanoisin, että Et katsotaan vähän myöhemmin sitten, kun mä oon parantunut, niin se ei meinannut tajuta, että mä olen kipeä. Kun se ovella kävi, et meinannut millään. Siis on tietää, että olen kipeä. Ja mä olisin sanoa, että mä olen kunnolla kipeä, niin tämmöstä. Ja näin. Mut tällaista, ei tässä mitään sen ihmeempää, että täällä mennään mukavasti. On mennyt tää lauantai tässä. Ja tässä ajattelin, että jos kohta alkaisikin pelistriimaan, tässä kohta voisi alkaa pelistriimaan, niin suihkun sama on käynyt jo, niin mun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin alkaa pystyä striimit tulille, niin ajattelin tämmöistä pientä katsoa, jos pelistriimaisi kohtana. Tommosta. Mutta ei tässä sen kummempaan. Täällä vetään salattia naamaria ja lyödään kohta iltakahvit ja eiköhän sillä taas päivä tai taas tästä menee mukavasti tää, kun ja sit näistä lampi nenä mikä on näistä tämmöisistä pyyhkeistä, niin näissä on hyvä, kun näissä on toi mun sanoi, että 5/5 näissä on mintun tuoksu, eikä nää haisi, ettei ne ole semmosia ihan tavallisia papereita, jotka eihän se yhtään millekään. Tää on hyvä, kun näissä on toi mintun tuoksu, niin se tekee hyvää, kun on nenä tukossa, niin sitten kun sä haistat sitä mintun tuoksua, niin se vähän rauhoittaisi tota nenän tukkoisuuttakin. Ja sellaista. Mut ei tässä sitten sen kummempaa, niin kaikki on ihan jees, kohta. Vai ajattelin, että vähän hetken pelaisi tossa ja kattelis vähän leffaa ja rauhoittuis tälle lauantaille. Ja eiköhän siinä ottaa ohjelmaa kerrakseen tälle
illalle sitten. Näin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.